Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkuumisten pariin Dextan kanssa, ja tänne jäätiin viimeksi Max Paynein kanssa. Ja jotenkin mä niin tykkään tästä, kun tää tavallaan vähän niinku näyttää enemmän siltä Max Payneiltä, mitä mä oon tottu näkemään. Hui saakeli, kontrollit on unohtunut. Ai niin, tässä oli nää, piti hirveästi hakea kaikkia. They don't need to second guess us when they're covering all the angles. Kaikki ite meitä hakee. Hetkone. Onks sä niinku se kaveri? Sä oot vissiin se kaveri. Vitsi, tää on jotenkin kauhean rentouttavaa tulla vaan räiskimään. Varmaan oudon lause, mitä on hetkeen tullut sanottua, mutta on pelannut nyt just tätä ennen tuli pelattua yhtä valintapeliä, jos oli hirveän stressaavia valintoja koko ajan, niin tässä ei tarvi mitään valita. Tässä vaan ammutaan. Se on ihan jees. Nice. Ja nää hidastukset, ai että, oi soo, kyllä sillä leuka räjähti tyyli. Mitäs, oliks, hetkone, tää on tää vähän huono puoli. Tässä mä unohdan nää. Ajaa, niin mulle ei oo noita painkillereitä, en mä pysty parantaa itteeni. Meinasin, että on unohtanut näppäimet. Oo, totta kai me otetaan tää ase. Vaikka kyllä mä tosta pislasta enemmän tykkään. No älä sinä nyt huutele siinä koko ajan. Siis nyt mä muistan. Muistan, että mä ärsynnyin tohon kaveriin, kun se jatkuvasti huuteles. Alo? En näe ketä. No nyt rupeaa sitten näkymään, no niin. Oi saakeli, suoraan simmusta sisään. No just niin. Joo, tää on nyt taas tätä, kun mulla on tää vaikea vaikeusaste vielä. Aha, ja sitten pelkällä pisolalla vai? Jee, jee. Hyvä toi, tuo tähtäys oikein, tuo silmä kiinni. Okei. Okay. Hetkone. Oliko sulla joku eri pistooli vai saanko mä tuplapistoolit? Sain. Ei, älä nyt sitä tiputa. Hyvänen aika, kun mä en osaa tässä valita näitä aseita. No, miksi ton pitää tiputtaa toi, jos mä otan nää? Tää on nyt vähän outo. Mä en niinku ihan täysin ymmärrä. Otan kuitenkin ton nyt, niin ehkä sitä ei tarvitse tiputtaa. Mut tuplapistooli. Tuplapistooli on vaan legendaarinen. Oikeastaan ehkä Tomb Raiderista enemmänkin, mutta these chumps have been chopping up cars around the corner from my apartment for the last year. The ex-cop and me clocked it months ago, but the deadbeat and me didn't give a shit. What the fuck? Okay, täällä on vissiin vähän viattomiakin. Mut hyvin vähän. Ei saakeli, siis mitä? Oliks mulla elämät oikeesti noin vähissä? Vai siis onks tää näin armoton? Kyllä tää vissiin vaan on niin armoton.
Ei tästä tuu mitään. Mä kuolen ihan joka laukaukseen. Se kyllä voi olla, että tässä joutuu vähän tästä vaikeusastetta. Joo, ei, ei herran jumala sentä. Mä en varmaan saa sitä tästä. Settings. Gameplay. Kyllä nyt on pakko hardi. Joo, kyllä me mennään mediumilla. Mä tiedän, sieltä tulee kuraa niskaa, mutta siinähän sitten tulee. Lowering the difficulty level will prevent you from earning action. Tai, joo, ei se mua haittaa. Ottikohan se nyt saman tien sen käyttöön tästä? Se voi olla, että se lähti käyntiin vasta nyt, kun mä vedän. No, mitä helvettiä, mä nyt. En pärjää tälläkään tasolla. Vitsi mikä peli. Sanois mä jotain rentouttavasta. Unohtakaa se. Jos mä jotain sellaista tyhmää menin sanomaan. That's all. Ykkösellä meni, hei. Ehkä meinaa siltikään mennä. Herranjestas. En mä pysty sprinttaamaan millään vai? Vitsi, että jätkät ampuu kyllä kovilla. Ei ollut ihan hei ok. Ei ollut niin sanotusti fresh. Niinku sanotaan, mikä helkati. On se haulikko. Mä käyn nopeasti kattoon täältä. Oh yeah. Painkillers. Mitä? Hei. Eikä se nyt mennyt yksin se hemmetin Carlos, kun sen nimi nyt oli. Noni, just. Ei, helvetti. Totta kai se meni yksin ja mä just tulin löytämässä tuolta. Mitä vittua? Mulla oli just se kultainen ase siinä, että mä olisin saanut se. Voi. Sanonko mitä? Perhanan Carlos. Tuleeko niitä nyt vielä jostain? No sieltä nyt ainakin on yksi. Mitä? Okei. Dead end. You knew your way around these parts. Let's just get over there. Yeah. Think you need a hand? No, do you? No niin, sieltä vaan eteenpäin, niin jätetään ne kultaiset aseet sinne, niin. Ai niin, täällä oli niitä ihme johtolankojakin vissi. Should be a bit quieter in here. Yeah, it's nice. Yeah, I can see why you'd want to leave this place, Max. It's real charming. Isn't it? So look, I got some friends in Queens. We can stay there for a few days. Queens. Want a job yet, Max? So here we were.
miles up the Tietê River, looking for what we did not know. Max. You listening? Max! So like I was saying, I think they're a group called the Crachapre. Why'd you tell me they were called the CS? They are. I mean, Fabiana. She was kidnapped by the CS. The guys that crashed our little party at the stadium, they were a group of paramilitaries. You'll have to forgive me for not being able to follow all this. You're not supposed to follow it. The government can't even follow it. It ensures that no one's ever guilty. So why'd they do it? Bust us at the stadium. Somebody told them we were gonna be there with a whole lot of money. Anyway, the money's gone. Just hope we can get the girl back. Yeah, me too. Wonder where the hell she is. You know, there's a harbor about a half a mile up. She's gotta be there. This is a known Comando Sombra area. You know, if I've been doing my job properly, we wouldn't be out here in the middle of nowhere looking for some broad who got pinched on my watch. That's what we tell ourselves, huh? It's all our fault. No, I'm serious. By the time they grabbed the girls, I was half cut. I ain't slipping, man. I'm slipped. I'm a bad joke. Max, we work private security. We're all ex-soldiers, ex-special forces, ex-cops, ex-good guys. We all have our reasons why we became ex. Maybe now we can put things right, okay? So that was it, was it? Say the magic word and be absolved of your sins. If only shit were that simple, I'd have done it years ago. Me, I'd been stuck in the past so long I'd forgotten what year it was. Max, quit your daydreaming. This is it. It's over there. I'm gonna cut the engine. Glide in. Don't go anywhere. Okei, en kyllä hirveästi muista tästä pelistä, kun mä tällaistakään kohtaa nyt muistan, mutta katsotaan nopeasti. Eli joo, täälläkin olisi 6 vihjettä. Ja niissä oli se joku kimallus, semmonen pieni. Pieni kimallus. Tää yleensä on varmasti semmoista aika suoraviivasta juoksemista, mutta ne, jotka on mua pidempään seurannut, tietää kyllä, että meikäläinen ei ole sellainen suoraviivainen juoksija, vaan tykkää katsoa pelit läpi. Vaikka silloin ekalla kerralla, kun mä tän pelasin, niin silloin mä kyllä juoksentelin tän aika lailla. Häh? Looked like Passos had brought us to the right place. That was the chopper the Commando Sombra used to escape the nightclub attack. If Fabiana wasn't around here, then at least someone that knew where she was had to be. Okei, me saatiin nyt yksi clue sieltä. Mä en taida päästä tänne ylös. Joten okei. Tällä asella mennään. Here I was, some hopped up gringo a long way from home, making trouble the only way I knew. As the weather worsened, I caught a glimpse of the rusted shells of previous lives that had been lived out here in this swampy shithole, and I wondered if I would end up the same way, or what would happen to that girl I was supposed to protect. Rupesin yhtäkkiä miettiä, että oliks Maxilla no hiukset. Will sometimes work as well as a key. Olihan sillä nämä hiukset, että jostain syystä mä sitä tuossa oottelin, että koska tässä tulee kalju, kun silloin se ei enää näytä niin Max Payneltä, joka ei ole kyllä cool. Ei ole cool semmonen. Okei, täällä ei nyt hirveästi, yksi vihje löydettiin. Kultaisia aseita. Niitä pitäisi olla 2. Oh. Se nyt sillä lailla löynni.
Ei nyt lähetä ihan vaan niitten takia tässä pyörimään. Much as part of me would rather be anywhere else, I knew this was where I had to be. I felt responsible. I just had to fix the situation right here. Right here, right now. Missä täällä kaikki on? Täällä on ihan pirun hiljasta vielä. Ei niinku ketään missä. Pasma. En pääse kiipeen siitä, että nyt varmaan tästä näin. Siis ihan oikeesti, kun mitään ei missään. Mennäs täällä pyörähtäis. Ei mitään. No, kohta alkaa varmaan bileet. I couldn't understand them, but I didn't have to. Cheap hoods are the same from here to Timbuktu. The slab of meat on the boat was clearly the boss. Serrano, they called him. And it seemed that our suspicions were correct. Fabiana was here, somewhere further ahead. I had to find her quickly and quietly if possible. Last thing I wanted was a party with these clowns. Heippa! Kuka huusi tuolta? Ai sieltä, okei, hei. Sori, mä en niinku huomannut teet heti. Mä oon kauhean pahollani. Ei ruveta riehuun kuitenkaan, joko? Onks mä ottaa teiltä vähän luoput kuitenkaan tosta? Hetkonen, ei tätä asetta, vaan tää. Tässä on silenceri, hetkonen, miten... kato, mä pystyn tosta vaihtaa kätisyyttä. Mä ehkä haluaisin tota valoa tohon, mutta... Olkoon nyt sitten. Eiks täältä jäänyt mitään vinkkejä? Johtolankoja nääs. I guessed the center of the maze was in this direction. I kept moving toward the signs of life, rubbing them out as I went along. Häh. Missä on kaikki johtolangat? No. Oho. I'd seen enough to know that Fabiana was at least alive, if not exactly well. Her captors didn't look like they were quite the kind and gentle type. I had to find that room quickly. Vai se fuder, cara! Vai tomar no meio do cu! Eu vou te meter bala, hein? Vá se fuder, porra! Oi! Dani! Você tá aí? Você tem um cigarro? Eikö siinä? Siitä paskaks vaan, ja voitko nyt tähdätä sitä jo? Itse sitä meni aikaa tohon. Noniin. Joo, ylös vaan, Max. Ylös. Usko ottaa niinku päähän. Päähän tähdätä, mutta... Noin nääs. Kultasella silencerin pistoolilla. Think about what would be happening on that video feed now. Just my own imminent cameo. Katsotaas nyt. Oliks se... Ah, tosta, joo. Pakko harjoitella tota... painkillerin ottamista. Mä en oo ihan varma nyt siitä, että onks tää... Välttämättä se paras asevalinta nyt tähän kohtaan, mutta hei, katos painkillereitä. Aina mä pääsin tosta ikkunasta.